No. kaatu vähänkin kun. No niin, Määräät näytäkö se? mulla sitten tietokoneelta sen valokuvan, miten se on. No niin. Onko hyviä raksuja? Onko? Syö. Joko se tuli sinne kuuhun? Näyttäisi nyt kasvonsa minulle. Ihan kuin varmasti se jää sinne. Joo, se näyttää kasvonsa. Raksuja sai, se jännittää meitä. Se on arka. Käypä antamassa varovasti. Eläpä liiku, kun se nyt tulee esille, se tulee. Nami, nami, saat ruokaa, onko hyvä. Raksuttaa. Meidänpä nämä, onko minä vinikasta siitä, että kun niin, elääkö taas säikähti, kun ei saa liikkua. Se on arka. No minäpä tähän nämä lopuun, kun minusta no niin. Käy laittamassa sen eteen. Ei se tiedä minulle mitään. Ei se teekään, kun se vaan pelekkää. Löytääköhän se tuosta? Löytää se. Tuosta heidän sen jalasta, kyllä se näkee, minkä ne... Oletteko pikkunen siilin rääpäne? Se on kato siilin emon poika, tämmönen pikkunen. On se. Nythän tuo näyttää kasvun. Kato meitä, niin. On se. Siili menee lipsille. Miten se on alkanut majaille, mä oon siilit tuolla. Nyt kääntää vielä paremmin. Se emo tai toi tänne sen. Nyt se etsii siellä niitä meidän antamia. Et ole pikkuinen oot. Kissan raksuja, rak kuuluu. On se siili emo on synnyttänyt sen kuin minun pikkuinen. On se. On ne vieläkin pienempiä. On.